your first time? First time. Very nice feeling. Do you like to do massage? Yes, because you go up and down and it's up and up. The water is very warm and you feel fresh. How many child do you have? Four? Two. And you're like that? Wait, I give you sugar, I'm sorry. Yes, please. And just for you. Kuinka kauan te olette? Etsinä näyt tässä. Mä teen sinut samaa, että mä poistun.
Hello. Ei enempää tarvitse. Ei tarvitse painaa sitä. Hello, hello. Ostin mie tällaiset snorkkelin ja rakyylät. Koska snorkkelin ja rakyylät, koska ohjeen saatiin, että illalliset täytyy olla siisti pukeutuminen, niin ajattelin laittaa nämä snorkkelit sitten illalliset. Eikö naurata? Sanokaa jotain. Se kreikkalainen tunnelma, mikä on, niin sitähän ei voi. Sitä ei ole muualla. Ja sitä me tultiin tänne hakemaan ja sitä me ollaan myös saatu. Elikkä kiitoksia kaikille. Tämä on ollut meneillään nämä jalkapallon Euroopan mestaruuskilpailut ja sen kyllä huomaa kaikkialla, että kaikki televisiot on auki. Ja kaikki kansa seuraa niitä ja sitten
sitten muutenkin on ollut hirveän hauskaa, että mä oon niinku nauranut niin tänään, että mulla on aivan vatsalihakset kipeät, kun mä oon nauranut jollekin ihan jonkun yhdelle sanalle vaan jonkun hassulle jotakin tilannekomikkaa, niin mä oon nauranut niin paljon, että mä en oo varmaan koko vuonna nauranut niin paljon. You get a fast car, and I got a plan to get a selfie. I've been working at the convenience store, just a little bit of money, won't have to drive too far. Tesla forced to put it into the city. You and I can both get jobs,